että laittaa vaikka hirveät treenisuunnitelmat ja tuota, sitten ei muista kuunnella sitä omaa kroppaa ja omaa mieltä, että se, jos jompikumpi niistä ei ole mukana sitten siinä reenissä, niin ei se sitten varmasti hyödytä. Että just tuo, että totta kai niin kun se, että lähteminen kehtuuttaa vaikka siihen omaan reeniin, niin se ei ole niin kun se syy, että minkä takia se ei ole hyödyllinen, mutta jos tosissaan siinä reeni aikana huomaat, että mieli ei ole virkeä tai että kroppa on liian väsynyt, niin sitten se ei ehkä ole. Että se ei pelkästään riitä, että suunnittelee sitä määrää ja toteuttaa sitä, jos ei se ole niin kehittävä se hyöty. Että se suunnitelmallisuus voi tietenkin mennä yli, mutta sekin on semmoinen asia, mitä sitten pitää aina oppia tarkastelemaan. Ja ehkä oppii sillä tavalla, että jos siinä joskus käy niin, niin sitä oppii.